Tum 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 Mika, ta mère. Tämä toimii sillä tavalla, että... No, mikä siellä on ollut? Painetaan näet takaisin tänne ja... Sit sä voit... Kipata ne noin ja... Give me four. Ja sitten tuonne vähän kehittyneempi kasvojen tunnistusohjelma. Google on koittanut päästä samaan, mutta huonolla menestyksellä. No. Ei ole hyvä. No. Nyt. Ei. Siis. Jumala pystyy. Voi perseen suti mun naamastani ei. Ei saa taidetta.